残酷な天使のように少年よ神話になれ青い風が今胸のドアを叩いても私だけをただ見つめて微笑んでるあなたそっと触れるもの求めることに夢中で運命さえまだ知らない痛いけな瞳だけどいつか気づくでしょうその背中には死の手で窓辺からやがて飛び立つほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るならこの空を抱いて輝く少年よ神話になれCan't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant closer to the reservation. Deep funk the pistol that you pay for. This pump the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bad, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 elegances. The world I love, the tears I've dropped to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender of a generation. The birth of every other nation. Look your way to go to meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering.
am too. Wait a minute, I'm passing out, win or lose, just like you. Far more shocking than anything I ever knew. How about you? Mitä vittua? Osaatko sanoa mitä se on? En oikeastaan. Tää on vaan tosi suuri metalliset piikkeen keskittö. Niitä on useita kappaleita. Nämä on tuhansia kertoja korkeampia kuin taustassa. Dear God. Missä tää on? No täällä meillä Suomessa Oulussa. Sellaisen paikan kuin Kaijonharju ympärillä. Kuka on vastuussa siitä vyöhykkeestä? Pohjois-Pohjanmaasta ja Pohjois-Suomesta on vastuussa Päivi Keisanen. Ilmoittakaa hänelle välittömästi, mitä liikkuukin varovaisesti. Me halutaan herättää huomiota, eikä me voi olla varma, että mitä tää on tarkalleen. Voi olla, että tämä tilanne eskaloituu, jos me otetaan suoraan kovat aseet käyttöön. Selvä. It was 9:29 Backstreet Big City. The sun was going down, there was music all around, it felt so right. It was one of those nights when you feel the world stop turning. You were standing there, there was music in the air. It should have been away, but I knew I'd have to stay.
fast train to London, just leaving town. But I really want tonight to last forever. I really wanna be with you. Let the music play on down the line tonight.
I'm queer, but these nigga bitch let me deal. Yeah. Ayy, oh, let do it. Ain't fall off, I just ain't release my new shit. I blew up, now everybody trying to sue me. You call me Nas, but the hood call me Doobie. And this one is for the champion. Ain't lost since I began, yeah. Funny how you said it wasn't, yeah. Then I went did it again, yeah. I told you long ago on the road, I got what they waiting for. All run from nothing, dog. Get your soul, just tell them ain't laying low. If you had told me there's a paradise beyond these walls, I'll throw out the story that didn't even start. Your kiss was sweet, but your words took me down a waterfall. I sail away and you see a light, but see your face when I close my eyes. Oh, what am I to do? Does my life have any room for two? Oh, tell me, is it true? Should I go on with no further trace of you? Gone a little far this time with something. How was I to know this I came rushing? We're on the borderline, dangerously forgiving. Possibly a sign, I'm gonna have this strangest night on something. Here I go, quite a show for a lonely day. I wonder how I managed to end up in this place where I couldn't get away. The borderline, caught between the tides of pain and rapture. And it's all the time I watched it speeding by like a train,
naskedhu, lok, navestes, isu, hailen, isku, iskak, naskedhak, naskedhu. Finally, you're awake. What? Tää nyt on ehkä vähän tyhjän näköinen, mutta tää käykin vähän harvemmin mitään vierailijoita. Missä vitussa mä oon? Vika-asemalla mä muistan, että meidän chatlogit liivattiin. Ja sit mä olin jotenkin vitun Nether-portaaliin. Nyt mä oon vittu ties missä, mä oon vittu kuollut. Niin no joo. Monestako hiukkasta sun atomit koostuu? Vaan niinku esimerkiksi. 3 kai? I can work with that. Toiko niinku saavuttaneen vai näin vai niinku mikä vittu tää homma on? En tuon. Sä et oo varmaan myöskään, joo, no, et varmaan tullut tarkoituksella myöskään tänne. Et varmaan suht pihalla asioista. Joo, no shit Sherlock. Joo, se default multiverse teoria, se niinku Rick and Morty ja MCU ja tämmöset, niin se on tätä potaskaa. Oikeesti se on enemmän semmonen, että ne kaikki on monta ulottuvuutta, mutta kaikki on päällekkäin. Kaikki tälleen niinku tosi. Kaikki on olemassa yhtä aikaa. Jokainen ulottuvuus se sisältää sen aiemman ulottuvuuden. On vähän niinku torni, että ne menee niinku alhaalta ylöspäin. Ja se alinkerros on se pienin. Ja sitten se seuraava kerros sisällyttää sen niinku kaikki alemmat kerrokset. Tämä menee sen takia, että käytännössä mitä ylemmässä meet, niin sitä abstraktimpia ne kerrokset on. Mitä alemmassa meet, niin sitä niin kuin enemmän lakeja ja sääntöjä siellä on. Esimerkiksi jos sun ulottuvuudessa oli 300 hiukkasesta muodostuvia atomeja, niin jossakin vaiheessa, kun sä menet tarpeeksi alaspäin, on semmoinen, missä on vaan yhdestä hiukkasesta muodostuvia atomeja. Tai atomit on vaan niin kuin palloja pelkästään. Et se on niin kuin yksinkertaisempaa. Niin kerrosten välillä liikkuminen ei ole sinänsä hankalaa. Mä oon vähän hämmennyt, että miten sä oot täällä näin, koska... Fysiikka 28 vuotta, alright. Miten mä niinku pääsen kotiin? Mä voin opettaa sua liikkuminen kerrosten välillä. Ainut ongelma on, että sun pitäisi niinku löytää se sun kotikerros ja kotiulottuvuus, missä sä pääset. Tuletaan, että sä et tiedä ollenkaan, että mistä sä oot kotoisin. Mä mitenkään löytää sitä mun kotiulottuvuutta sitten. Sun pitää vaan mennä hyvin random ulottuvuuteen. Sä oot selvästi alhaalta päin, joten suunta nyt ei ole niin ihmeellinen. Mut siellä random ulottuvuudessa, jotta sä pystyt pääset takaisin ja löytää sen, missä sun koti on. Sun pitää tehdä 100% metaslander. Okei, mä tarvitsen sit jotkut ohjeet siihen, mutta... Miksi sä sanot tän kaiken mulle?
Mitä sä niinku saat tästä? Niinku... Miksi? Joo, tietenkin mäkin hyyn tästä sitten lopulta jotain, mutta mä oon mieluummin Dark and Mysterious ja ei sulla muutenkaan vaihtoehtoja, niin tee mitä mä sanon sulle ja sä näet sitten. I guess. Mitä mä niinku pääsen sitten toiseen ulottuvuuteen. Eikö se niinku vittu tai niinku vittu ampua vihreän portain hommaa, mitä niinku... Sen vituussa. Sun pitää... Tiedätkö sä niinku... Rikot itses alkeishiukkasiksi. Ja sit silleen... Kasa itses takaisin, mut vähän silleen niinku väärällä tavalla. Älä vedä Silvi. Älä vedä. Ai niin, joo, on pituus ja landeri. Pitää hankkia semmonen... Sä mun pitää hankkia joku kirja. Mä tarvitsen myös läppärin. Mistä mä saan läppärin? Joo, mutta toisaalta kyllä se sanoo, että tässä maailmassa ei oo mua olemassa, niin ehkä tuolla ei edes oo mitään. No enköhän mä löyä läppäri jostakin muualtakin. Nyt se kirja tuo. Mitä vittua, Niko? Tuo kuulostaa toisen viesti siltä, että sä aiot erota musta. Mun äiti pisti mulle viestiä. Aha. Pisti mulle meta-arvojen tutkinnasta ja rajoitusosastolta. Pohjois-Suomen johtaja by the way. Se on niinku MIB, Men in Black. Mut ei niin sellainen eikä alieneita. Se on niinku yliluonnollista. Niinku supernatural, paranormal. Type shit. Ja Oulussa tapahtuu jotain. ai mitä? Bussitko ajoissa vai? Ei. Onko sulla ikinä semmoista tunnetta, kun sä nouset seisomaan, että veri lähtee kokonaan sun päästä? No joo. Mut sä vaan kaadut. No joo. Niinku muistoja jostakin, mitä ei ole ikinä tapahtunut. Semmoiset, että ne selittää niinku asioita niinku yllättävän hyvin. No joo. Ja niissä muistoissa sä näet sun ystäviä. Toivon, Valterin, minut. Mutta niissä on aina semmonen tyhjä aukko. Ihan niinku joku puuttuisi. Joo, siis mulla on ollut just noita samoja. Ja se tyhjä aukko, se on vähän niinku... Mä en tiedä miksi, se on silleen sumea, mutta se on vähän niinku Valtteri, mutta se olisi brunee. Ja ikään kuin se nimi alkaisi olla. Niinku... Leikki tyli Otto. Niinku se jakeluautomaatti. Oi hitto. Eli... Siis niinku... Me ollaan niinku possessed nyt. No siis... En mä tiedä. Mut meidän pitää selvittää tästä lisää. Ja tiedätkö, mä muistan semmosen Slanderi tai jotain. Se oli tyyli Matias ja Toivo ja me ja Valtteri ja... Mä en oikein tiedä, mut meidän pitäis varmaan käydä kysyä niiltä muiltakin.
Matias on tyyliin Saksassa koko vuoden, me ei varmaan olla saavuttamassa sitä vielä. No joo. Meidän pitäisi ainakin kysyä Valtterilta ja Toivolta. Okei. Joo, mennään. Missä sun pyörä? Mä oon täällä helikopterilla. Mun Mitä äiti on kaupunginjohtaja. vittua? Joo. Niin. Maailmaa muuttuvaksi artefaktiksi. Tää on kyllä niinku kirjaimellisesti keskellä puskaa, mutta... Näin tässä lukee mitä tulee tapahtua. Tässä lukee mitä tapahtui niinku just äskenkin. Joo. Okei, tuo mistä mä saan läppärin. Hetkonen. Se ei ikinä sanonut mitään toisesta kirjasta. Löytyy Toppilasta. Eikä se Slander voi odottaa ihan tovin. Mennään nyt vielä kerran läpi. Me siis ei löydetty Valtteria salilta, Eikä Mäkkäristä. eikä Mäkiiltä, tai ees sen kämpästä. Toivoa! Se ei ollut päiväkodilla. Mutta... No niin, no joo. No missä muuallakaan se olisi ollut? Niin. Katsotaanpa. Mä en muistella. Mä katsoin raporteista, että yleisin mitä on kirjattu, että Toivo oli jossakin nuotiopaikalla. Okei. Nuotiopaikka. Mikä olisi niinku semmonen weird ass nuotiopaikka? Semmonen aika vitun meta. No siis se on joko Hossassa, tai sit se on Spotilla. Tossa on silleen vähän pitkä. Ei tekis mieli mennä sinne. Onneksi mulla on tässä Spotilla. Mennään sinne. Toivo on kuollut. Toivo on kuollut. Johtuuko tästä flashbackista? Mä tiedän. Olavian Niko! Miksi vitu sä täällä on sun hauta? Mä tiedän, mä kiipesin sitä. Miksi tää on sitten täytetty? Tuossa ollut kompostumis vai? No joo. Onko sä saanut semmosia ikään kuin semmosia flashbackkejä? Tiedätkö sä, kun sun päästä lähtee kokonaan veri? Mutta... Joo, legit. Siis sen takia mä heräsinkin tuota kuopasta. Tää on niinku... En mä tiedä, tuli semmonen niinku whiplash-tunne. Okei, semmonen niinku whiplash-tunne. Joo, kuulostaa samalta oikealta. Onko niissä sun flashbackeissa, näetkö sä siellä niinku meitä sun rakkaita ystäviä? Tietenkin. Niinku, tiedätkö sä ketään semmoista ottoa? Mä oon häyrisen tunne. Palataan tukikohtaan. Sokkea kirja, jumalauta. Toinen kirja löytyy Toppilasta. Ja vittu, onneksi Toppila on tämmönen hemmetin 5 neliömetrin alue. For all I know, joku vittu mamu kävi pössymässä sen helvetin kirjan täällä jumalauta. All I have to do for this bullshit. Aha.
Mikä on verdikti? No siis, ne ei oo kuulemma kuullut kenestäkään otosta. Ja vähän näyttää siltä, että nämä tilanteet yleensä ratkaisee itsensä ihan suht yksinkertaisesti. Okei. About itsestään kuulemma. Niin eli me ei tarvitse tehdä mitään. No siis ei ihan. Me ollaan osa tätä. Ja me kuulutaan vähän sit silleen niinku siihen, se ratkaisee itsensä osaan. Eli siis mitä me tehdään? No siis ne sanoo, että niitä arvoja oli ainakin yhteensä 4 kappaletta. Ja ne keskittyi aika lailla koko Oulun alueelle, että niitä ei oikein pystynyt silleen niin kuin määrittämään, että missä ne tarkalleen oli. Mm-hmm. Mutta he sanoivat, että voivat hieman auttaa meitä, mutta pääasiassa tämä jää sitten meidän käsiteltäväksi, että me saadaan tää satattua sitten loppuun asti. Hei tämmönen halva, meitähän on 4. Tiedätkö, meitä on tässä 3. Mitä jos se 4. olisi Valtteri? Kiitos Sherlock. Joo, mutta oot ihan oikeassa, mä mietin ihan sama. Mä sanoin tän eteenpäin heille ja he sitten sanoivat, että he airdroppaavat meille sitten jotakin, jota me voidaan kokeilla käyttää. Mm. Mm. Memoriavainot. On vähän räkäisen näköinen kamera. Se lukee Deus Ex Machina. Se on niinku ruotsi, niinku meidin ruotsi, eiku Sori, mä en puhu sitä suomeksi täällä. Okei, eli siis MetaGPT-raportin mukaan. MetaGPT mukaan näillä pitäisi pystyä kutsumaan Valtteri meidän luokse. No. Jee. Mitä nää sitten kuitenkin niinku on? Ne on siis esineet, joilla on ollut erityinen yhteys tähän Valtterin olemukseen. Aha. Ja niissä on pieniä jälkiä siitä sen meta-arvoista. No joo. Mikä vittu tää ei kyllä Valtteri liity mitenkään. Se on se laite, joka niinku tekee sen homman. Aha. Niin se saa sen niinku toimimaan. Okay. En mä tiedä. Tos laittaa niinku tää vaikka tähän. No joo. Mä fiilaan, että tää niinku vois mennä tuohon keskelle, kun se on tolleen korkea. Mä veikkaan, että meidän ei tarvii fiilaa yhtään mitään. Miten me voimme tulla jotain ohjeesta, että katsotaan mitä siinä pitää tehdä. No niin, No niin, kato. Okei, asetaan tuolta. Tuo pitää selvästi pistää päälle, koska se päällä, niin sitten se ei vittu toimi. You know. Sun pitää väppä se valmiiksi, laita se päälle. Meidän pitää ottaa tästä pisteasemia. Tuottaa haasteet. Miten tää... Alkapa. Okei. Mitä näillä Me tehdään tällä tavalla, että... Toi on vähän harmi. Ei, kyllä se pitäisi toimia vaikka esinaukkaakkua. Se olisi pitänyt toimia jo itse asiassa. Kokeilepa... Mä en kyseenalaista paranormal shit. Onko se kokeilu laittaa sen kiinni ja takaisin auki? Ei, mutta mitä jos tää pitää mennä näin? Tässä lukee, että kun mä otan kuvan tästä, niin sitten Valtterin pitäisi materialisoitua meidän lähelle. Okei. Onko se täällä? Ei. No vittu, näyttääkö, että se on täällä? Tässä lukee, että meidän pitää tehdä joku tosi valtterimainen teko ennen kuin se toimii. Mitä Niin. vittua toi tarkoittaa? Eli en mä tiedä, tyyli voittaa matsi sielläkin. Ei se oikein tee mitään
Ei vittu, tää eiköhän vitun paska peli. Mä pelasin yhden pelin Blackbeardillä. Tää on paska! Tyhmä hahmo, joka pelaa tätä vitun tyhmää hahmoa, koska mä oon vitun tyhmä ihminen. Ja sit mulla on vielä hyvät aseet. Joo, tuo käy järkeen. Vittu mä toivon, että kun sä saat koiran, se koira puree sun kullin irti. Ja jos sä oot nainen, niin haista vittu. Okei, ei nyt. Toivo, otas nää siitä se. No niin, ok. Ota vähän päkkiä. Okei. Pitäisikö toi olla? Joo, nosta sen nopeasti. Hoidetaan tän tästä pois täältä. Noi. Jumalauta. Please, tänne me tarvitaan sut meidän ensi peli. Tammo. Iltaa. Joo. Kyllä. Pojat? Mennään Toppilaan. Vittu jumalauta, vihdoinkin! Tätä edes tekee. Voinko ettei varmaan mitä se lukee seuraavaksi? Joo, mä löydän kirjan ja sen jälkeen pojat löytää Oton. Ketkä? Onks toi Otto tuolla? Oh shit, se juoksee pakoon! Tässä lukee mitä jos tapahtuu. Okei, mut minne se meni? Tässä lukee myös mitä mä just sanoin. Siis toi on vaan niinku your next line is. Olavi ja Valtteri saapuu shottiin. Mihin se yksi meni? No siis se meni johonkin tuohon. Mut tää kirja lukee niinku se Oinkojen poikan kirja Jojosta. Meidän pitää näyttää tän mun äidille. No I guess jos siinä alunperinkin lukee, että mä voitan sillä yhdellä kirjalla, niin mikä se ei oo niin kriittistä, että mä saa sitä toista. Mistä mun pitäisi tietää, että niitä kirjoja ei voi teleporttaa niillä kirjoilla? What?
Vittua te teette nyt oikeesti. Log in. Ne on nyt saanut tutkittua tätä kirjaa. Ja siis saatiin selville, että se on jonkinlainen meta-arvojen antenni. No wonder se ennustaa tulevaa. Ja joo, ne testas myös tähän kirjaan kirjoittamista. Ja suuri osa asioista, mitä tähän kirjoitettiin, toteutuu. Mutta siinä oli muutaman tunnin raja, että sanotaan semmoinen about 5 tunnin raja. Ei ne osannut sitä testaa kauhean tarkasti, mutta se oli semmoinen, että siinä oli semmoinen. Ja sitten ne alkaa tapahtumaan vähän epätarkasti niin kuin, noin 5 minuutin jälkeen. Noin 5 minuutin. Niinku, mitä vittu sä meinaat epätarkkaa? Se vaan vissiin kertoo tosi vähän. Sä et myöskään voi kirjoittaa ihan mitä tahansa siihen kirjaan. Ne oli yrittänyt kopioida tätä kirjaa, mutta niiden kynät oli vaan low-key räjähtänyt. Okei. Mitä siihen voi kirjoittaa? Kuitenkin aika paljon. Ainoastaan sen kirjan muokkaaminen on kiellettyä ja sitten ne ei saanut tietenkään selvitettyä, että kuka se Otto on. Senköhän takia sille ja se kirjamaa. No joo. Joo, varmaan. Meidän kannattaisi varmaan kokeilla kirjoittaa tähän kirjaan. Really? Mitä kaljaa toi on? Kyllä kuparille valitettavasti maistuu. My friend, you have no imagination. Mä olisin loputtomasti luovempi.
Aikas mäkin voisin kirjoittaa jotain siihen kirjaan. Mun buki! Just watch me, El. I'll solve equations with my right hand and write names with my left. I'll take a potato chip and eat it. Halo? Kuka tää on? Sä teit mitä? Mitä sä teit mun vanhemmille? Mun huoneessa on urut. Ok, nyt tehdään tää oikeesti. Mitä? No näytähän tänne. Se on susta selvä. Aha. Nyt on käytössä putsi. That can't be good. Rikkovat uutiset. Ympäri maailmaa viimeisen viikon ajan ilmoitti kadonneen rakennuksia ja paikkoja. Romaniassa on kadonnut tunnettu maailman raskain rakennus. Myös täältä Suomesta on kadonnut muutama. Mukaan lukien Oulun normaalikoulun A-asteen vanha rakennus, Oulun Kiipelinkosken molemmat rakennukset sekä Oulun Lyseon lukion päärakennus. Tää muistuttaa vähän. Muistatteko te sen yhden kerran? Otapa mä ottaa. No niin Valtteri, sulla on yksi tehtävä. Älä pudota sitä sauvaa, kun se osoittaa suoraan sinne meidän luutteja päin. Valtteri voi tehdä 100 000 euron vahingon. Okay, how about this one? My road. Mitä vittu? Niinku mä en voi keksiä mitään muutakaan se tarkoittais sillä niin. Jarro suu. Mikä on Jarro? Okei, sitten tääkin tapahtuu. Bro, tää on niinku... Hei, OV:tä on vittu White Girl musiikin the background, mut se on livenä Juholta. Oh my god, Heaven is in my ears oikeesti. Okei, mut muistatko sä tätä näin? And that's all. We'll give it a shot. Halfway. Leaving on. Picture yourself in this situation. Gonna sing, it's gonna sing. The enemies have said that beyond your control. Your intention. They have managed to reach whatever you. Hear me out. What about this one right here? Me hitataan. Tiedätkö sä, että on niinku kukaan Michael Jackson? Mä niin out-loop oo. Tiedätkö sä, että on niinku... Okei, mutta onko sulla muistikuvaa, kun tää tapahtuu? This
pistetään tuon, mihin sä menit laittaa sitä takavinsa? Onko se ikinä kuunnellut vähän korkeammalle vuorelle. Onko se ikinä kuunnellut Prinsen kappaletta Purple Rain? Joo, mä vien sitä vasemmalle. Onks sä kuullut Michael Jackson? Toni, onko sä kuullut Michael Jacksonista? I'm doing it. I'm doing it. Thank you, Laila. I'm doing it. Oh, I'm doing it. I'm doing it. Oh. No! Trainer bundle. Let's go back into it. Hentai I'm trainer 2. Femboy I'm trainer. Waifu I'm trainer. Family sharing. Nah! Don't you all just hate it when your child Niinku kiinnostuu. No mitä vittua mä meinaisin, jos mä sanoin, että mun kiinalaiset, luuleeko ne, että mulla on joku saatana jäbää täällä? Ei jumalauta, nyt herätyy. Ei sitä tiedä, hei Johnny. No kun en mä rekisteröinyt sitä ensimmäistä. Bro, miten? Se veti sulta 19 Mitäs useammin olla käyttää? Nyt mä oon siellä vitun Aion huoneen! Noniin, siitä sä vaan meet siihen pimeään huoneeseen. Vittu, nää on kaikki pimeitä! Pihalle! No mene pihalle! Go outside! Tästä, okei, no niin joo. Tää on mua vähän struglaa. Kato mua, kun elämä silmistä lähtee. Kato kun mua, kun sielu katoaa. Kato, mä tapoin sulle kaveri kuolee. Sano vapauspiuverista saa vähemmän rahaa kuin lapsista. Aivan sama. Ei mennäkin. Ylös, alas. Ylös, alas. Ylös, alas. Ei sillä oo mitään it's not about the money, Spider-Man! Lapsi! Mikä on tämä? What just molest me on me Bethelia? What is this? Miten poistaa tiedostoja? Sä menet sinne tiedostoihin. No se on pelottavampaa melkein. Kyllä mä mieluummin, että mut mullistettais joku tulee puhumaan joku auton takapenkillä. Mitä vittua on meneillään? Ottamasitko sä dropata mulle tän? Nekään droppas uuden DLCn Vampire Survivors. Mitä vittua? Kirjoittaa vaan sen kirjaa, että Otto räjähtää. Legit. Oikein sä et voi kirjoittaa siihen kaikkea. No, kirjoittaa siis, että me tiedät, missä se Otto on. Ei, se on tuolla. Pitäisikö meidän mennä sinne? Mehän voidaan prepaata Ottoa varten sillä kirjalla. Joo, joo.
Otto, sun sländeritekopäivät on ohi. Anna mulle se läppäri. Hey Virgil, your portal opening days are over. Jos sä haluat sen, sun pitää ottaa se. Voitteko sitä vaan niinku lähteä? Mulla olisi töitä. No Anna meille se läppäri. No. Mitä sä teit meidän kamppeille? Sinä on ihan kämäsi. Mä koitin aamulla sheivata tästä sängän pois. Ei vittu lähtenyt mitään. Ja mitä vittu Valtterille kävi, hä? Look at this guy. Man, what the hell? Mä leikkasin teidän budjetin 10%. Äiti? Mitä meidän budjetille oikein tapahtui? Your next line will be. Kirjoita siihen kirjaan vaan, että se läppäri räjähtää. Kirjoita siihen kirjaan vaan, että se läppäri räjähtää. No your next line will be. On meilläkin kirja. Your next line will be. On meilläkin. On meilläkin kirja. Mä olisin toivonut, että otat tota kirjaa tänne mukaan. Se on fine. Kyllä mä voin silti ottaa 3 jätkää ja ton kerralla. Man, what the fuck? Wow. Noniin, rules of engagement. Laitetaan Easy Beat pois päältä. Man, what the fuck? Hei, pojat. Mä just saamme tänne Norssin kentälle. Kattokaa, tuolla jotenkin randomasti puhun. Siis, tuolla on yhdellä miekka. Mä oikein näettekö sitä, se on tuolla jossain. Vittu, tää on vähän hankalaa katsoa tästä selfieä kamerasta. Alkaahan ne tapella. Sii. Shadow Wizard Buddy Gang. We love casting spells. Yes. Mibamba. Let's even the playing field. Joo, me just siirrettiin jo nyt. Katsokaa mitä nää tekee. Ne juoksee ympyrää tällä. Ne käytti jotakin Jedi Forcea ja niillä on jotakin vitun sound effektejä. Mä oon kiinnosta, mä oon ihan interested. Tästä kirveestä ei oo mitään apua. Joo, okei. Kuten näitte tuossa, niin siinä oli klassinen Disco Populate movie. Mä yleensä käytän tätä päiväkotilaisiin, mutta mä suosittelen sitä myös yläasteelaisiin ja ala-asteelaisiin. Miksi? Koska ne ei ikinä opi, että mitä niistä vastaan tehdään. Hetkinen, sitä tapahtuu jotenkin. Katsotaanpa lisää. Miksei nää mikään vittu toimii? Joo, mitä? Joo, oista just nähnyt, ne lenti jotenkin taaksepäin. Siis mitä vittua täällä tapahtuu? Täällä on myrskyä tulossa ja nää lentää ja käpyjä ja oksia lentää. Mitä vittua täällä tapahtuu? Now this. Tuon olisi voinut kirjoittaa tapahtumaa aikaisemmin. Kirjoita se vaan siihen uudelleen. No joo. Jumalauta, nää äijät tunlokkaa mua. Uskoiks jäbää painovoimaa, hä?
jotain isoa on tapahtumassa. Ihan kohta tapahtuu jotakin vitun mullistavaa. Alright, mitä vittua? No joo. Kirjoita siihen, että se läppäri tulee meidän luo. Wow. Meiltä loppuu aika vähän niinku kesken. Mulla on idea. No nyt se enää voi voittaa stallaamalla. Olavi tulee sivusta. Oh shit, tuolla läppäripojalla näyttää olevan jotakin lappuja, joilla se voi ennustaa tulevaisuutta. Mitenköhän se toimii? Oh, se vetää stuntparraketolla. Se on se yksi movie, jonka saa jossain viet alas oikealle. Sitten oliko kolmio, ympyrä tai neliö. Joo. Se on vittu, se spämmää. Se vaan spämmää siellä. I call this the Nutcracker. Sunshine, lollipops and rainbows, everything that's wonderful. Ai niin, mä voisin varmaan heittää Oton taas ympäri. Vittu, anything but fighting. Helvetin magee oikeesti, bro. Get out of here. Mä en voi hävittää Ottoa tai Kirjaa, mä en voi tuhota läppäriä, mut mä voin tehdä vittu madonreikiä ja toi voi leikata vittu budjetin. Kuka teki tän vitun JoJo ass power-systeemin? Ei! Man. No niin, hyvä. Hyvä, se on vain 98%. Hei, sä oot palannut. Mites meni? Oliko hauska ekana päivänä koulussa? Ota. Vittu. No, kaikkea ei voi aina saavuttaa. Legit kaiken niinku, just niinku piti, what? Tää on vain 99%. Mä oon skämmätty. Kyllä mä sanoisin, että 99 on myös tarpeeksi. Mä tiedän, että mä sanon 100%, mutta jos mä siis sanon 99, niin sit sä oot käynyt 98 siihen. Vitun paska. Kai mä Kalla pääsee kotiin. Please. About. Kyllä mä uskoisin, että tuollakin pääsee jo kotiin. Tää on mua kädestä kiinni, niin mä näytän. No, okei. On parempi toimia, sä et tiedä mitä mä oon kärsimään tuolla. Ei joo, mä tiedän. Siis varmasti sun kotia pääsis 99 arvoilla, siis
Siis varmaan niin kaukana sitä paikasta, mitä sä kävit. 50 on varmaan tarpeeksi oikeesti pääsemään tai löytämään sun kodin. Mutta mun tarpeisiin. Mä tottelin sen vikan 1%. Mä tottelin 100% sen. Okei, mut mistä sä saat sen vikan prosentin? Susta tietenkin. Saat sen vikan prosentti. No jos Lander voi olla 100% mökä, jos ei se sisällä sen tekijää. Mitä? Älä vaan liitä, niin sä yleensäkin itse tämmöinen. Sä liittyy yleensä. Niinkin vois sanoa. Mutta miksi sä laittaa mut tekemään Slanderia? No se on niin kuin mä sanoin. Jos mä haluan tehdä samaa kuin mitä Metal Slanderin, niin se vaatii sen tekijän. Ja jos mä tekisin sen täysin itse, niin kun sä niinku itse, niin nyt ei itse ihan toimi. Tavoit pampuu. En mä tiedä mitä tulee tapahtuu. En mä oo tehnyt tätä ennen. Mä vaan tiedän, että tulee osa sitä Slanderia. Oon sekin varmasti kokenut. Eikä varmaan, se ei tarvitse kuolla, mutta sä et oo kotiin pääsemässä. Ikinä. Mutta Basics of Close Quarter Combat.
Niin joo. No joo. Käsikin pitää tehdä jossakin vaiheessa. Paitsi että tätä te ette saa niin helpolla. Sen se on